Morjesta vaan kaikille. Se olisi maanantai-aamu ja kuvaillaan tässä vähän taas tunnelmia. Ei ole ihan yhtä nätti keli kuin viimes, mutta ei anneta se haittaa. Ei se haittaa yhtään. Lähdetään pikku kauppareissu tekemään tossa ja otetaan pikku kiteytys siihen viime videoon ja sen lopetukseen. Että saunomaan ja uimaanhan siinä ei keritty enää, että kun se tosissaan vähän venähti se kalastushomma siinä ja näin. Ja ehkä päällimmäisenä siinä halusin nostaa sitä esille, että sitä niin kuin tavallaan sitä kalastustilannetta ja sitä mindsettiä, mikä mulla oli niin kuin päällä siitä hommasta, että kun sanoin siinä, että kyllähän tässä niin kuin rupeaa jo vähän kala maistumaan suussa, että kun itse me luodaan sillä omilla ajatuksilla se meidän todellisuus, että se oli niin vahvasti siinä, että sitä kalaa nyt ei sieltä järvestä tullut, mutta kumminkin aina se asia voi tapahtua tavalla tai toisella, kun siihen tarpeessa uskoo ja niin kuin tekee sen eteen. Et meidän ajatuksilla on niin iso ja suuri voima, niin me nyt kävin sen kalan sieltä kaupasta hakemasta, mutta se ei niinku millään tavalla haittaa, mutta vaikka mä kävin sen kalan sieltä kaupasta, mutta se asia tapahtui siinä ja tää oli ehkä niinku tavallaan, jos voi sanoa niinku opetus ja mitä mä niinku halusin tuoda tässä vähän esille. Et uskokaa ihmiset itteenne, koska te olette sen oman elämänne herroja ja voitte oikeastaan tehdä ihan mitä vaan, kun vaan niin päätätte. Mut joo, se siitä. Nyt ollaan edelleen Pispalassa ja tässä dallaillaan ratakatua, pekin tossa on Näsijärvi tolla puolen. Aika mukavat maisemat on tällä heti herättyäkin, että pääsee tämmöiseen miljööseen ja näin poispäin. Mut joo, tämmösiä nyt niinku tähän alkuun ja lähdetään tekemään se saunareissu sitten tässä varmaan viikon sisään ja katsellaan, että mitkä on sitten tunnelmat ja niin poispäin, mutta kuullaan lisää. Se on moro!